No niin, terveys kaikille. Mä täällä säätelen tätä vielä, koska tää OBS crashasi äsken ja nyt täytyy arpoa, että löydänköhän mä oman kuvani tänne vielä jostain. Ja kuuletteko te mua tällä hetkellä? Ehkä te kuulette. Tänään on ollut meiltä vastoinkäymisten päivä. Mitä ihan hirveä säätö oli ensin videoiden tekemisen kanssa ja nyt loistavaa, että ainakin kuulette. Katsotaan saadaanko me joo, siis kamera on tulos, mutta kun OBS crashasi äsken, niin kas kuva katosi jonnekin ja no niin, tietenkin. Ja mitä täällä taas tapahtuu, kun himmeä säätö. No todellakin perus OBS. No niin. Kaikki oli hyvin vielä hetki sitten, mutta kas sitten, ops sano, heipot. Me tehdään silleen, että mä katkaisen tää striimin ja mä tuun kohta takas, mä varmaan joudun ton login tekemään. Ja katsotaan, onnistuuko me tekemään sen. No niin, okei. Tehäs mä no niin. Just kun olin melkein luovuttamassa, niin luovutkaan. Tervetuloa. Heippa kaikille. Nyt pääsee vihdoinkin. No niin, ja äänellä toki parani. Eli jotain tapahtuu. Hyvää päivää. Joona ja kaikki muutkin, jotka on mestoilla. Tervetuloa tänne pelistriimiin. Tää pelistriimi on siis täysin sinänsä sen harkitsematon siis siinä mielessä, että mä olin kelannut tai tänään piti tulla video termeistä ja se tulee nyt sitten ensi viikolla, mutta muistikortti hajosi ja sen jälkeen tapahtui X määrä muitakin asioita editointipöydällä, että kaikki meni siis päin metsää, jotenka jossain vaiheessa mä jaksoin tapella niin matskujen kanssa tuossa jotakin tunteista, mutta tosiaan, että fine, antaa olla. Ja on siis kahvinjuonnin, jäätelösyrnin, jäätelösöin ja peli pelaamisen aika. Joo, tänään ei ole luvassa mitään niin kuin valtavan nopeata peliä, vaan Civilizationia tai tämmöistä lagaamista. Tervetuloa siis tämmöiseen lagaa pastorin kanssa enemmänkin kuin pelaa pastorin kanssa. Striimiin. Rainbow Six Siege en ole itse asiassa pelannut, mutta Rainbow Six noita vanhoja pelejä on jossain vaiheessa joskus pelannut. Voisi vähän testailla niitä jossain vaiheessa. Mä huomasin tänne Civilizationin uusimman lisäosa tässä just hiljattain. En ole ihan hirveästi kerännyt näihin uusiin liidereihin täällä vielä tutustua, mutta mikähän täällä olisi joku, voisi pelaa joku jotain merityyppiä, olisi ehkä kiva pelaa. En kyllä noista viikingeistä ole koskaan niin hirveästi lämmennyt. Ehkä mä otan Victorian. Sillä on toi Royal Navy Dockyard. Tervetuloa Jarppa Jari, et oo kauheasti myöhässä vasta oikeastaan pääsin alkamaan. No, otetaan täältä nyt joku. Kinksulla on kiva pelaa. No, kovemmilla kesä pystyy kyllä pelaamaan, mutta sitten se on semmoista jännäämistä. Ja mä ajattelin, että tänään voi pelaa ihan tälleen hyvinkin rennosti.
Game Speedi voisi ottaa kyllä tänään Quickin niin koko päivää. Sitten pistetään Fraktaali, katsotaan mitä siitä tulee. Ja Standard. Terve J.M. Allan. Peli on siis Civilization 6 ja sen uusimman lisäosalla, eli tämmöistä rauhallista lagausta luvassa. Ja moi kaikille muillekin, erityisesti terve Kasper Geek. Mahtavaa, että olet päässyt tänne striimiin. Hieno serkunpoika. Tervetuloa. Oot hieno tyyppi. Niin kuin kaikki te muutkin, jotka täällä olette. Katsellaan, mä luulen, että mä pelailen tänään tässä joku, tähän mä sanoisin, tunnin pari varmaan. Vaikka niin mä sanoin viimeksi, kun mä pelasin Civilizationista, mä pelasin 5 tuntia, että who knows. Katos Petteri Mikkonen, hyvää iltaa. Tervetuloa tänään Civi-striimiin. Sivistämään itseään. Laatuläppien äärelle. Sakkeli, mielipide Haukilahden koulu. No, Jedahan on hieno mesto. Haukilahden koulu itse asiassa pääsemässä takaisin Haukilahteen pitkästä aikaa. Mikä on ihan siistiä sekin. Jahans. Mitähän täällä nyt olisi? Täällä olisi hyviä mestoja itse asiassa aika paljonkin. Tein nyt semmoisen, että mä otan tosta ton. Lähdetään kiertämään näillä ukkeleilla tänne jonnekin. Tähän juuttuu helposti. Joo, todellakin tähän juuttuu helposti. Just one more turn, henkisesti. Joo, siis pahin hommahan on aloittaa Civilization joskus 10 illalla tai jotain muuta, ja sitten huomaa, että kello on 4 ennen kuin on menossa nukkumaan. Että... mitäs me lähdetään tänään kehittämään ensimmäisenä? Otetaan täältä Siis yhtään tiedä, minkälaisen strategian mä tähän meinaan ottaa. Mä itse asiassa, kun mä haluan tuonne... Tähän tää Vilhelmina. Eikö tää ollut, elikkä se... Victoria. Mitäs mulla oli tossa lähinaapureissa? Joo, no, sama putku. Tää on tuolta jotain perusosastoa. Tuolla saadaan kaupungit kasvuun. Jarpperi sanoo täällä nimimerkki, itse pelasin johonkin aamu 5 ja kello 8 oli herällä. Se on joo, se on aika hapokasta. Mulla on kyllä joskus käynyt vähän vastaavalla lailla, that ain't a good thing. Tästä tuosta scoutti, että saadaan vähän scoutattua, että mitä kaikkea täällä maailmassa on. Ja kyllä. Kyllä is the good, koska sit voi saada jotain hyvyyttä. Katsotaan mitä sieltä on tulossa. Nyt aika hyvänmakoista näköiset niin kuin aloitusmaastot täällä, koska tässä tämä kaupunki tulee olemaan erittäinkin tuottava. Se olisi voinut tietysti viedä tuonne meren kohdalle, mutta siihen olisi mennyt aikaa. Ehkä vissiin vielä enemmän. Kohan mä itse muista 5-vuotiaana olin Angry Birds fanboy ja katsoin koko yö jotain Angry Birds gameplaytä. Joo, siis... se on hämmentävää, miten siihen voi jäädä jumiin, vaikkei siinä edes tapahdu mitään. Tähän tuolta mä en ehkä huomannut, että mitä tuolta äsken tuli. No, jatketaan tutkimusmatkoja. Scoutti on mestoilla, lähetetään se tuonne toiseen suuntaan ja sitten me voitaisiin tehdä nyt monumentti tässä. Onko tämä nyt viisasta itse asiassa tuota monumentti vielä, mutta so what. Spotter tuli kehiin, irrigationiin. Ah niin joo, okei, mä sain sieltä, että on varmaan tän. Sitten tuolta toi animal husbandry pois kuleksimasta.
Tässä tuota Civilizationissa nämä kontinentit on vähän jotenkin hassuja. Ilmeisesti se tuli nyt tuolta, mutta joskus ne kontinentit saattaa mennä vaan niinku keskeltä tai maakaistelottakin, niin siinä ei ole niinku väliin siinä mitään järkeä. No ehkä me pistetään toi nyt kiertämään tuolta sut. Me laitetaan kattoo toi. Timantti. Olisi nyt tietysti ollut ihan hyvä katsoa, mitä tossa on, mutta ehkä mä teen joku varjorin tosta ja käyn sillä sitten sen tsekkaamassa. Mitäs teille kuuluu ne muuta? Mitä on kesä lähtenyt liikenteeseen? Onko sulla ihan siistejä juttuja vai onko kesän paremmat siistit jutut vielä tulossa? Mä oon lähdössä itse tossa mitäs se on kuukauden? Alle kuukauden päästä, pari viikon päästä Ripparille. Pari viikon päästä, vitsi se jo tulee jo nopeasti. Heinäkuun alussa. Ja sit tuossa lomaakin tuossa ennen Tubeconia vielä. Taas tulta toi. Ja pistetään toi ukkeli tonne ja mikähän tää Great Bath on? Ja mä oon rauhallinen ilta, vaan tekis mieli myös pelaa jotain. Ja mä pelasin siis just ton Deponia-sarjan kaikki 4 peliä läpi. Siis loistava seikkailuperisarja. Kannattaa ehdottomasti ottaa haltuun, jos et oo ottanut muutaman vuoden vanhoja pelejä, mutta ostin Steamistä sangen kohtuulliseen hintaan ne kaikki tyyliin maksoi ehkä jotain 10 yhteensä. 4 pelistä se ei ole paljon. Se vika taisi maksaa femmaa ja ne muut yhteensä femmaa tai jotain tämmöistä. Mutta vaikka siitä olisi vähän enemmän maksaa, niin 4 pelistä kannattaa, kun ne on kyllähän sika hyviä. Vaikka mä olin tuossa just eilen Inets TV:llä juttelemassa, ja sitten kun ne kysyivät, että mitä mä pelaan, niin sitten mä laittaisin heikkailupelejä, mutta niitä ei taida hirveästi jengi pelaa aina, kun tuntuu olevan vähän tämmönen. Rupesin 80-luvulla pelaamaan, niin pelaan sen takia seikkailupelejä, että se ehkä suurimmassa huudossa oleva genre. Huomenna Turkuun ilmailunäytöksen. Cool. Minkälainen ilmailunäytös siellä on tulossa? Mä olin siis itse nappulana useissakin ilmailunäytöksissä tuolla Malmin lentokentällä silloin, kun se oli vielä oikeasti lentokenttä. Mutta siis on suurta vääryyttä, mitä ne on tehnyt sille. Mä itse asiassa vasta tänään tajusin sen, että kun mä oon siis menossa Ed Sheeranin keikalle kesällä, ja se oli vaan frendi, joka oli siis pyysi mua sinne ja osti ne liput, niin mä en ollut kattonut edes, että missä se on. Ja se on siis Malmin lentokentällä. Ja mulla on jotenkin ristiriitaiset fiilikset siitä, koska toisaalta on siistiä mennä sinne, mutta musta se on niinku suurta vääryyttä. Sille se pitäisi olla lentokenttä käytössä eikä missään turhassa käytössä. Se oli jotenkin huono päätös kaupungilta, jos multa kysytään. Jahas. Tuli vähän feittiä tai muuta. Pitäisikö mun lähteä tuolle uskontolinjalle tässä? Seikkailupelit on kivoja, kyllä. Mut tosiaan siis siellä Malmilla, niin Malmilla oli useita lentonäytöksiä, missä tuli aikoinaan käytyä. Ne oli kyllä hienoja. Saan säädettyä tätä. Joo. Tehdään se toinen se, tai siis ei kanssa etiäsi. Pitäis vaan ottaa itseasiassa vähän tuota lähimaastoa paremmin haltuun tuolta. Olisiko pitänyt tehdä ensin joku warriori? Ne on näkynyt noita barbaareja ainakaan missään ne kaikki.
Nyt me laitetaan sut kyllä mennä tuonne takaspäin, että me otetaan sitä aluetta vähän haltuun. Aika rauhassa tää saa toistaiseksi olla. Tää tuolla tapahtuu. Jaha, siellä oli joku tehnyt Great Passin. Hei kaikki te, jotka olette joskus pelannut seikkailupelejä, niin mikä on paras seikkailupeli? Vaikka tie, siis ite kyllä, ääni täytyy antaa Grim Fandangolle, koska se oli siis niin kuin se on kaikkien seikkailupelien niin kuin heittämällä parhautta. Nyt tuo tulee toi ukkeli, mitähän me päästään sen selustaan jotenkin. Meidän on ehkä pakko mennä niin kuitenkin täältä, koska mun tässä lähettää sieltä sotaukot ja mun käy huonosti. Se nyt venailet itse asiassa hetken vielä, kun me tehdään täältä. Onkohan sieltä tällä hetkellä kukaan? Toi sanoo, että toi Stream Health on ihan ok, mutta musta tossa ei näy ainakaan mitään tossa tota... Huilkaapa muuten vähän sieltä. Musta tuntuu, että tää ei... Tällä hetkellä lähetä mitään. Se näyttää tulla, että tuota... Katsotaas, mitä täällä sanot. No, no kyllä se mistä ihan tulee. Toimikohan toi stream? Pelittäjätä tulee vaan tosi paljon jäljessä tällä hetkellä toi striimi. Pistetään tuolta varjori tulemaan. Cool, cool. Laitetaan sut tonne noin. Sä saat vielä venailla, että toi mun warriori tuolta valmistuu. Aha, no niin täällä tää oli tää kyllä. Voit sieltä lähteä jotain ukkeleita, jos mä saan haltuun sitä. Tietysti rupes sieltä heti vetää patikkaa. Aha. Kristina, Queen of Sweden! Tervepä terve. Honored to meet you. Pistetään sille vähän lahjuksia heti tosta kärkeen, niin... Tässä on pikkasen goodwillia aikaiseksi. Hmm.
No niin, nyt voin lähettää ton tonne noin. Pistetään nyt toi tuohon kaveriksi. Vaikka mä en kyllä itse varma, että mihin mä ton seuraavan stadin teen. Olisi tietysti fiksua, jos olisi ollut, niin olisi kattonut ketiin. Missähän taas hyviä stadipaikkoja. Onko tuolla muitakin, jotka on mähistelemässä näitä? Voisin tehdä kaupungin ainakin tänne näin. No, katsotaan. Traderi tosta kehiin. Jaa, Hans, jaa, okei, Ruotsi on täällä jossain pohjoisessa. No, näistä tietysti voisi kuvitella, että sen se ikään kuin kuuluukin. Nyt me lähdetään tällä kyllä hyvinkin hanikkaan. Koska sillä on tulossa vahvasti turpaan. Sekin nyt tohon. Aha, Caesar. Hello, Caesar. Käytäkin toi on. Oho. Tähän näy täällä. Mä en tykkää musta. Unfriendly. No heti unfriendly. Miksi? Siis ei jotain tässä lahjuksia vastata. Onpa kummallista. Niin, ootteko te pelannut tyypit seikkailupelejä? Nyt se just julkaistiin siis, että on tulossa jälleen uusi leisuisuut Läri. Ja ne on kyllä huvittavia, koska siis nappulana kun itse pelasi Amiga 500-asella aikoinaan, niin itse asiassa mun ihan ensimmäisiä pelejä melkein oli Läri. Ja siinä piti todistaa olevansa yli 18-vuotias siinä alussa tekemään semmosia niin vastaamalla oikein johonkin kysymyksiin. Ne kysymykset oli jotain vissiin tämmöistä testasi jotain yleistietoa jostain niin tyyliin. Ja sitten siellä oli niin jotain Yhdysvaltain historiaa ja sen sellaista. Että, pientä säätöä oli, mutta tietysti koodeilla, kun kavereilta sai, että mitä niihin kuuluu vastata. Ja se kai pystyi jotenkin ohittaakin sen testin sinne. Se oli kyllä hauska. Jaas, otas sä nyt tosta toi. Bye bye osastoon. Sitten me viedään kyllä sut jonnekin tonne tekemään stadia. Aha, tää pystyy. Tässä Woods Rainforest, kun niitä nyt näyttää olevan tässä lähistöllä pikkasen enemmän. Tää toi musta tuntuu, että joo. Knäckebröd. Aha, täältä tulee Holy Roman Empire. Tää jotenkin nyt tykkää tästä pelistä tällä hetkellä, toi OBS. Se oikuttelee jotenkin kummallisesti. Voin nyt antaa olla toistaiseksi. Tolle me voitaisiin yrittää se pistää delegaatio. Hei, ei mene läpi. Käy tossa mättää, kun tossa toi... Aina kun menee noihin muihin ruutuihin, niin OBS rupeaa heittämään volttia. Jahas, jahas. Ehkä me laitetaan tohon toi... toinen stadion. Nyt laitetaan tuonne ihmettelemään, että mitä siellä tapahtuu. Ja. Tästä toinen settleri. Öö.
vaikka Hongkongiin. Ja niistetään toi tosta. Saada vähän expaa sieltä. Heppäs se nyt siellä mennessä. Jaa, no niin, niistä laitetaan. Aachen vai Hongkongiin. Haluan nyt tien vaikka tonne Aachenin. Pistetään se sinne. Helpompi hyökätä sinne sitten myöhemmin. Ja sitten menee seuraavaan vuoroon. Kukaan tossa kuin himmeä lägi tossa tota, chatissa tällä hetkellä, koska musta tuntuu, että... No, joo. Ture Mäkelä ei tullut hirveästi seikkailupelejä pelattua lapsuudessa, mutta Mario-pelit oli oikeasti Kianasi tässä. No joo, Kianasi tässä oli tietysti myöskin aika legendaarinen. Samaten tietysti Mario on tullut pelattua paljon, mutta mä jotenkin dikkasin Kianasi tässä eniten, kun se oli niinku... Vaikka se olikin ihan puhdas Mario-klooni, niin tota, siinä oli oma fiiliksensä. Varsinkin ne musat oli loistavia. Jaa, pistetään toi tuolta eteenpäin menemään. Researchetään täältä vaikka. Tuo Brunswarking on tosi kova, mutta mä en ole tappanut riittävästi barbaareita siihen. Hei, tämä on writing tuolta. Tämä on kyllä huonossa paikka itse asiassa tämä kaupunki, kun mä rupesin tätä ihmettelemään. No, elämä on. Sä voisit nyt hiilaa itses kuntoon ennen kuin lähdet mihinkään. Jostain syystä ei tykkää toi lähetys näistä muista ruudusta, kun tästä varsinaisesta peliruudusta mä oikein hiffaan, että mistä se johtuu. Tänään ei oo teknisiltä ulottuvuuksiltaan, niin mikä S-päivä. Koettu olla sit. Tän se sitten jostain syystä hyväksyy. Tähän tässä. Aha, aha. Mitä täällä tapahtuu? Ah, okei. Okay. No, pistetään niitä patoja. Sä pistät siitä vähän mainia tulemaan. Huulisaati voisi rakentaa kyllä. Jaha. Ja niin kuin just tohon sitten, missä tota, mä ajattelin sen mainin laittaa. Aa, krepaanko tää tulivuori? Mä en tajunnutkaan. Aina voi voittaa, mutta. Pistääks me nyt tohon se, missä tulee plus 2. Okei, me laitetaan se tohon. Kauhean vahvasti ei voi sanoa tällä hetkellä menemään. Tää alku on ehkä niinku yksi heikoimpia, mitä on ollut. Raskorakin ihan järjettömän huono. Luvassa ei niin hienoja aikoja. Yes, yes, delegation, most welcome. Jos sä pistät toita patikkaa. Ja säätkylmme tonne. Taas tuolta nyt vähän haltuinen maata täällä. Jaha, täällä oli vaan tämmöstä. No niin. Lähdetään sut niistämään noita barbareja tuolta.
tuosta Bronzeworkin. Otetaan se, koska se paljastaa noin Iron Mine, mikä on tosi tärkeä. Että tähän tässä nyt käy, jos mä niistän tota. No, katsotaan. Mä laittan täällä tyhmä veto. Tää opsi jotenkin niinku sekoilee ihan niinku kyvällä nyt tänään. Mitähän tuossa, mitähän tuota OBS ja vaivaa? Se ei tykkää näistä interface-elementeistä ollenkaan. Joo. Horseback riding. Campus Shrine vai Settleri? Tehdään Settleri. Katsotaas mitä tässä käy, jos mä laitan tuon tuohon. Jaha, tuolla on jo ukkelia vähän enemmänkin. Metsillä ei ole käytännössä mitään. Tonne se näyt tekee mainivien. Joo. Tui. Kaps, Pantheoni. Sekoileekohan toi kuva tuolla lähetyksessäkin tolleen, koska tuntuu, että se sekoilee ihan sikana täällä. Tämmöstä ei voi olla kiva katsoa. Sekoileehan se sieltä. Sorry. Mä valitsen täältä nyt jotain nopeasti. Otas tuolta. Oh. Sivia, mä en tiedä, että täällä ilmeisesti tämä on toiminut aikaisemmin ihan hyvin, mutta nyt joko toi OBS on jotenkin sekasin tai. Tai jotain tässä Civilizationin niin uusimmassa päivityksessä on semmoista, että se jotenkin ei tykkää. Tässä toi vähän tuota. Masonry pois tuolta. No niin, tietenkin Megakolossali Eruption vielä saman tien. On tää uusimman lisärin myötä tuli nää tämmöset luonnonmullistukset. Tää nyt oli niinku kiva aloittaa tämmöisestä mestasta, missä suoraan tuli vuori vieressä. Sinne meni metsi. Metsi hommelit. Noniin. Että se siitä sitten. Tosta tuota pihaa ja tosta tuota. Metsä pääsee Dark Ages ihan justiinsakin. Bye.
rannalle, mutta toi on vähän huono paikka toi. Sielläkin ei tapahdu mitään. Niin. Me laitetaan sut tonne jonnekin. Sä voisit mennä härnään tuota, sulla on taas happea. Holy site repair. Pistetään siitä se kuntoon, sen näkään pystyy repairaan tuota. Joo, Dark Ages on tulos. Trololo. Paitsi että nää on vielä kaikki vissiin morroilleen. Ei kun nää on niinku normiajassa vissiin. Mutta tästä sain silloin kun pääsee Dark Agesille niin jotain spessujuttuja. Katsotaan sinne. Otetaan toi tosta chanssit saada kaikkeesti niitä noita tota pisteet. Ja se voisi nyt mennä ottaa happea tohon noin. Siihen muuten saattaa vaikka. Eikö emme vielä oteta sailingia, kun otetaan vasta, kun ollaan perustettu toi kaupunki. Tästä on karistut. Ja shrine. Matkaan ohoi. Teillä ei myöskään mitään meriresursseja, tämä nyt vähän fail. Tämä on normaalisti semmonen peli, että mä tässä vaiheessa varmaan lopettaisin tänne, koska tämä alku on niin huono, että ei tätä melkein kannata jaksaa jatkaa loppuun. Mutta katsotaan, tämä voi olla ihan hauska tota, challenge. Sitten honkkariin tonne noin, niin saadaan sinne. Suzerain. Todella hämmentävä toi interface. Hyvää päivää, William 05. Tervetuloa tänne striimiin. Mitäkään näitä barbareita pataa tänne vai? Jotain, mä siellä on jotain noita. Mistä sitä barbarikylää tossa ei enää oo. Tää siis ei oo online-peli alla, tota, tää on ihan siis tietsikaa vastaan. Mä en oo ottanut tätä niin hyvin haltuun vielä tätä. Tätä. Uusita lisäriä. Ja mä oikeastaan muutenkaan tykkään pelaa niitä online-pelejä niin paljon, kun ne on strategialta ihan hirveän erilaisia. Että. Jaha, no nyt mä vein ton anoin ton voiton noilla. No, elämä on. Ilta Mikko. Tervetuloa. Oi. Mä en kestä tätä vielä, sitä tässä on niinku floating alue, niin niistä voi olla hyötyäkin noista, että se floodaa, mutta tää on niinku ihan tuhoon tuomittu peli tässä vaiheessa. Tää on pojat menetetty peli.
Sheffield. Mitäs me laitetaan siellä tulemaan? Pistetään nyt molemmatta tulee. Tämä voi olla vähän ikävä katsoa, kun tämä sekoilee tuo interfeissi niin paljon. Täytyy vähän selvittää, että mistä tuo johtuu. Pystyykö sille tekemään jotain ennen striimiä, jos me rupeaa tekemään. Ai jaha, ja sitten tuohon tuli vielä Korea tuohon naapuri. Joo. Joo. Tää ei. Sanon Finland pidikin kotiin lopusta itse ihan pidin. No tai siis tavallaan en. Siis musta se ihan loppu oli jees. Ja se tavallaan se setup, mihin se niinku päätyi, niin oli hyvä. Siitä mä tykkäsin. Mutta kyllä siis koko sarjan ehkä surkein jakso oli valitettavasti se 8-kauden kolmas jakso, koska se oli toisaalta ihan sikamakee niin kuin kuvauksellisesti ja muuta, mutta siinä tapahtui siis aivan älyttömiä juttuja ennen kaikkea. Mua jäi harmittaa, ja nyt seuraa spoilereita, jos et ole katsonut Game of Thronesin viimeistä tuottokautta, ja jos katsoo, niin voit laittaa hetkeksi korvat kiinni, mutta siis se, että ne 8 kautta duunasi ensin sitä hienoa Night Kingia ja sitten yhtäkkiä, niin sitten se vaan tapettiin, chip chop, ja that's it. Se oli vaan paperipahis, millä ei ollut mitään motivia muuta kuin se, että se on paha, ja sitä rakennettiin pitkään, ja sitten se vaan, se oli niinku ihan niin todella huono ratkaisu. No joo, se kolmas jakso oli myös tosi pimeä, mutta ei se pimeys mua haitannut siitä kyllä yhtään. Musta se oli ihan siistikin juttu jopa. Se oli kuitenkin musta tosi makeasti kuvattu. Mutta ja siinä oli makea fiilis, niinku, mutta joo, ehkä just nimenomaan äänipuolelta, niin se oli kyllä. Joffrey lempparihahmo, ei ollut kyllä mun lempparihahmo. Mä sanoin, että toi mun lempparihahmo oli heittämällä Tyrion ainakin niin kauan, kun se oli niinku, tuli jotenkin jo surkea sitten jossain vaiheessa, kun siitä tuli sellainen valittaja, joka ei ollutkaan enää fiksu sitten loppukausina tai muuta semmoista, mutta varsinkin alkupuolella niin se oli ihan mielettömän hyvä hahmo. Mä käännän siis Game of Thronesia alun perin, niin mä katsoin sitä joku vartin sitä ekaa jaksoa, sitten mä sanoin, että ei puhuta metsi jotenkin ollenkaan. Sitten kehuttiin sen verran paljon, että mä katsoin sitä uudemman uudemman kerran. Ja sitten mutta se ei siltikään lähtenyt, ja sitten vasta niin kun, jossain vaiheessa, kun jatkettiin sitä kehumista niin paljon, niin sitten mä ajattelin, jossain vaiheessa mä vain annan sille. Niin kuin monille skifisarjoille pitää antaa kanssa niin kun useamman jakson verran kautta, että niihin jotenkin jää koukkuu. Sitten kun mä katsoin sitä 3 jaksoa, niin sitten siitä ei ollut enää paluuta, koska se oli niin mielettömän hyvä. Mutta se on kyllä totta, että ei se jaksanut sitten kuitenkaan kannatella ihan niin pitkään kuin olisi voinut. Et sitten kun kirjat loppui, niin sitten se oli siinä. Oli sitä hienoa katsoa se vikakin tuottokausi, musta se oli makeitakin juttuja paljon. Mä viihdyin, kun mä katsoin niitä jaksoja. Mutta se heti huomasi, kun kirjat loppui, että siinä vaiheessa ne... Mihin me tehtäisiin kampusta? Tehän se tonne, niin ei tuossa tuli vuorimiesviestä. Siinä vaiheessa, kun kirjat loppuun, niin se muuttui aika paljon se sarja myös hyvällä tavalla, koska siinä oli
sitä ennen, niin varsinkin ne jaksot saattoi olla tosi silppua, että siellä niinku seurattiin tyyliin 2 sekuntia yhtä juonta ja sitten siirryttiin seuraavaan juoneen ja niin poispäin niin kuin joka jaksossa ja se ei aina ihan pelittänyt, mutta kyllä sitten saman tien, sit kun kirjat loppui, niin sitten semmoinen hahmojen syvyys ja muu niin katosi samalla, että ei ne niin kuin TV-sarjan käsikirjoittajat osannut kirjoittaa sitä niin hyvin, kun sitä pohjaa ei ollut. Ylipäätään pari viikokautta on ollut niin erilaisia aiemmin tapahtumia. Rankattu pitkään hartaasti, nyt hoidettiin 2 isoa sotaa, 3 jaksoa per sota. Joo, just näin. Se 5. jakson taistelu oli kansanmurha pikemminkin. Joo, se nyt oli, niin kuin, mä pystyn ihan niin kuin näkemään, että miksi Daenerys teki. Aha, kato, se ei ollutkaan se. Hups, vaan nyt tuli turpa. Kyllä sitä oli musta ihan rakennettu, että Daenerys tulee tekemään sen, mitä se tekee, mutta sitten samanaikaisesti niin sit ei siltikään jotenkin hoidettu hyvin. Mä niin kun ne onnistu sössiä sen, että jotenkin se olisi vaatinut jonkun verran kohtauksia enemmän, että se olisi toiminut siihen niin kun muutosprosessiin. Ja se Night Kingkin, siis se 3. jaksokin olisikin pystytty ihan hyvin pelastamaan, jos siinä olisi niin kuin, sanotaan näin, että Night King ja Bran olisi käynyt jotain dialogia siinä, joka olisi edes vähän jotain avannut tai sitten avannut vielä suurempia mysteereitä tai jotain, niin sitten se olisi ollut niin kuin kiinnostavaa. Ja sitten Bran olisi vaikka voinut kuolla siinä, niin se olisi ollut niin kuin siisti jakso. Mutta koska Branin piti päätyä valtaistuimella, niin such is life. Ensin me heitetään sut, laitetaan sut tonne pyöriskelemään. Joo, se on totta, mitä Mikko sanoi, että sarjan käsikirjoittajat halus muihin hommiin. Nehän siis pääsi itse asiassa kirjoittamaan sitä uutta Star Wars-sarjaa. Siis muistaakseni, jos mä oikein ymmärsin, niin ne on kirjoittamassa sitä Mandalorian-sarjaa, mikä on kyllä sinänsä todella, todella kiinnostavaa. Ja ne oli tietysti, kyllä mä ymmärrän niitä sarjan tekijöitäkin, ne oli 8 vuotta duunannut sitä ja halusi päästä jo eteenpäin. Se on ihan niinku, mä ymmärrän sitä ihan täysin, mutta olisin silti voinut hoitaa tuon paremminkin. Joo, Night Kingissä oli paljon paljon potentiaalia, mikä hukattiin. Se ei tappanutkaan mua vielä. Mä en pääse sitä haneenkaan. Niin, katsotaan mitä tuolla tapahtuu. Se on varmaan demo. Sinne meni. Sen sijaan sut me voitais niistää tosta pois kartalta. Bye. Mut joo, siis oli hyvä sarja Game of Thrones. Kyllä mä sitä tikkasin kattoa, mutta vikakaus kyllä valitettavasti vähän pilasi sitä. Natural Wonder, mutta löytyisikö teiltä nyt jostain sitä rautaa? No löytyi tietystikin tosta, mihin toi on tehnyt kaupunkissa toi okkeli. Tää on kyllä nyt ihan fail. Tästä niinku, tästä ei ole niinku mitään mahdollisuuksia voittaa. Me tehdään kuulkaa silleen, että niin siisti kuin tää olikin, niin mä otan restart.
joskus peli lähtee vetää semmoinen suuntaan, että sitten sit ei vaan niinku mitään mahdollisuuksia niinku pärjätä, niin se kannattaa kyllä pistää jäihin, koska kyllä mä yleensä haluan pelaa nämä pelit loppuun. Ja tolla ei olisi kyllä päässyt kuva pitkällä. Että... Miltäs mitä täältä nyt on luvassa? Jahas. Ei tää kyllä paljon vahvemmalta vaikuta. No. Jos mennään tuolla tonne. Siellä ei ainakaan ole merta. On täällä missään merta. Tuo saattaisi olla itse asiassa. Se oli ihan pitkällä. Pistetään nyt tää kauppikkeen. Ja pistetään sitä nyt sitten miningia kiinni. Jäätelöauto huutelee tuolla. Onks kuka ostanut jäätelöautosta joskus jätskiä? Silloin kun se tuli, niin mä muistan, että silloin tuli pari kertaa ostettua, mutta... On se vähän hassu konsepti musta. Joka viikko jätskiautosta, no se on kyllä aika... Ne oli jotenkin, mä muistan, että ne oli silloin aika niin kuitenkin halpoja, mutta... Mä en tiedä, onko ne enää niin hirveästi niin halpaa enää se jätskiauto. Siinä oli jotenkin semmoinen spessun jätskiä ja vähän edullisemmin ne paketit, mutta... No niin. Tää on sitten ehkä tämmönen noottu selfie tuolla. Niin ei täällä oikein muita kauppa-autoja itse asiassa. Niinku, tai siis tää on taas tämmönen minä stadilaisessa kuplassa elävä. Kelaan, että semmosia kauppa-autoja juurikaan enää on, mutta... Mutta... Ja maaseudulla vielä jotain kauppautua, okei. Okay. No se ihan, siis mä kauppa-autossa en ole varmaan koskaan käynyt, mutta kirjastoautossa on kyllä käynyt, se oli ihan hauska. Meillä oli aikoinaan Lohjalla mökki, niin siellä oli kirjastoauto. Tuli joskus jopa lainattua sieltä jotain, kun oltiin pitkä aikaa kesää mökillä. Ja en voi. Pistetään se tonne. Voi muuallekaan saada. Mexico City. Tää on kyllä vähän floppi tääkin aloitusalue valitettavasti. Mä pelaan ensi kerralla jotain muuta kuin tuota siviä, kun tää on kaps. Kun. Tää en toki pelitä tuon Opsin kanssa tällä hetkellä. Kävin aikoinaan kauppautossa kesäisin, kun Sysi-Suomessa ei oikein ollut silloin ollut enää lähikauppoja. Okei. Okay. Cool. Mistä sä oot Tuure kotoisin? Kautta asut sä nyt jossain pidemmällä?
settleri. Tällä pieni ympäristökiekka. Se on hämmentävää, että jotkut näistä screeneistä ja näistä tuloksissa ollenkaan ja osa näkyy. Makes sense like zero. Aha, tuolla on siis merta. Ja täällä. Okei. Okay. Mistä tässä toi mennä tuonne? Sieltä tulee delegaatiota. Pistetään delegaatiota itse asiassa menemään noille muille kanssa. Ne tykkää musta. Buhu. Toi mennään niistä. Toi kaveri. Samatenko toi? Otetaan sieltä vähän expat kotiin samalla. Siis tota ei, okei, joo, Tuure kyllä pääkaupunkiseudulta, mutta kisat tuli Otomaan seudulle, joo, 15-20 kilsaa kun on tota, tonne, niin se on aika pitkä. Tota, siis ei ole normaalia, että se näkyy se vilkkuva kuva, mutta siis se ei johdu teistä, vaan se johtuu nyt jotenkin tästä päädystä. Siis se, tää ei niin kuin, mä tiedän, onko tässä OPSissa tällä hetkellä jotain vikaa vai onko se tää Civilization, joka... Tämä on ongelma, mitä ei ole aikaisemmin ollut. Että... Täytyy ennen ensi striimiä niin fiksata se. Sitten mä pelaan jotain toista peliä. Jahans. Tähän me tehdään nyt tätä. Toi voi floodaa ja se on vielä, eikö tai niinku Silver Rise. Ja noi on floating. Kyllä se näkyy se, siis se toi vilkkuminen, niin se siis silloin kun se vilkkuu toi ruutu, niin kyllä se näkyy tuossa OPSissakin, että... Mutta joo, ei se toki vilku siis mulle tässä niin kuin itse peliruudusta on ihan levollinen, mutta se näkyy tuossa OPS-ikkunassa, että se vilkkuu. Että... tää on niinku window capturella varmaankin itse asiassa otettu tällä hetkellä. Mä voin katsoa, että pystyykö sitä niin kuin säätää. Katsotaas nyt. Muistaakseni, vai onko se... Joo, pelikuva ihan jees. Mä tota, katson täältä vähän. Tai siis kyllä se joo. Kehän se on tota... Katsotaas vähän, jos mä tota säädän täältä pikkasen. Jos mä otan tuolta tota... no niin, nyt se katos kokonaan. Se on kyllä tälleen toiminut aikaisemmin ihan hyvin, mutta tota, nyt mä en tiedä, että... Mitähän se... Miksi se tekee tätä?
jos ei voi. No niin. Joo, kyllä se on niinku pelinä ottaa sitä, tai siis silleen, mutta se jostain syystä, niin... No niin, laitetaan sitä okkeli nyt menemään jonnekin. Tuolla saattaisi olla hyviä kaupungin paikkoja tuollakin. Ei me itse asiassa laiteta sitä vielä, me pikkasen odotellaan ennen kuin mä laitan ton. Ei me tota oteta. Toimet. Se vilkkuu kyllä niin paljon toi kuva, että mä sitä ihmettelen, jos se sitä ärsyttävää kattella. Katsotaan sitten, koska vielä yritän säätää täältä. Että... Onkohan se nyt yhtään parempi? Ei. Ihan sama ongelma. Paitsi silloin kun liikuttaa, niin se on vähemmän. Tämä on kyllä jotenkin tosi ongelmallinen, mutta täytyy, tuota, mä en ole Opsika kyllä päivittänyt, että se voi olla, että se on pikkasen päivityksen tarpeessa. Voisi kokeilla, että mä oon pitkään aika pelannut Overwatchia, voisin sitä kanssa pelata tuossa joku päivä, niin tsekkaa, että onko se niinku, tuleeko sille samanlaisia haasteita. Toi hautuu tosta. Sitten me voitais ehkä niistä toi tuolta kanssa. Sä venäät kyllä edelleenkin tuolla. Toi onkin nyt vähän huono homma, että toi otti... Sieltä tulee barbaaria kohta. Hapen takas. Sieltä no niin. Se pääsi tuonne barbarikämppiin, niin sieltä tulee kohta ukkelia. Katsotaan saadaanko me otettua toi pois päiviltä toi. Aa, mikä takia toi tekee uutta settleria? Laitaks mä tekee uutta settleria? Smart, smart, not smart. Pistetään se tekemään mun warriori. No toi pyörinee nyt täällä sitten. Saanko pyörimään? Säätää sitä, kun... Cliffs of Door. Promotion available. Uh-huh. Se on ihan hyvä stadin paikka tuolla. Voi olla, saa nähdä. Joo, täällä on itse asiassa ihan rakennuskelpoista maastoakin.
Blood. Se ei ollut täällä, se oli tuolla muualla. Ingen haitta. Tästä ei tule tätä kautta. Nyt mä saan ton ainakin tuolta. Joo, tonnehän me meidän tekee kaupunki. Ja sut me poistetaan päiväjärjestyksestä. Toisaalta jos noi rupeaa tänne päin levittäytyy, niin täältä pitäisi ensin ottaa haltuun nää ennen kuin ne tulee liian lähelle. Olisiko tossa jotain hyviä? No tuolta kyllä osas niinku kasvaa, mutta ne ei oo kauhean hyviä raksamaastoja noi. Tosta mä en tiedä mitään, mutta ei näkään niin vahvalta näytä, sitä paitsi ne floodaa. Joo, ei oo kyllä, ei nyt voi juhlia näillä kaupunkimestoilla. Tuo. Ehkä mä vien tuohon sen. Tyttään on pelkkä, että tuo pelikuva ihan niin paljon. Tähän ei ole koskaan smarttia lähettää settleriä tolleen yksin menemään. One of the stupidest thing you can do. Suzerainsi tulee pisteen, mutta mä en päätänyt Dark Age sille tällä kertaa. Which is nice. Oho. Heposia. Tehän olikin pikkasen heikompi homma. Saatan nyt menettää noin hukkelini tosta. Aa, no onneksi ne hyökkäs noita vastaan. Tyhmät. Tosta kaupunki. Se valtaa ton. Sä pistät noin pois päiväjärjestyksestä ja saatat happea. Tältä on tulossa ukkelia tuolta nyt vähän huolestuttavan paljon. Tuonne tuli tommonen. Tuonne mennään nyt tekemään. Aha, tuollakin on. No niin. Mennään nyt tekemään kaupunki. Toh. Mä oon täällä sopivasti ukkoa. Kampus, tehdään se kampus. Mulla on fyffe, oho. Sieltä erinomainen paikka. Joo, ensi viikon perjantaina tulee sitten tota, tai tiistaina tulee taas tota, tuo puhetaitosarjaa, mutta tota, perjantain tulee sitten termeistä videota ja sitten itse asiassa niinku siitä, että miten me käytetään meidän kieltä
jälkeen, kun tota, ja minkälaisia niin kun sanoja me valitaan, jotta me voidaan pönkittää omaa tota, asemaa tai vähätellä toisia tai jotain muuta sen sellaista. Tässä tämmöisessä kulttuurikeskustelussa, mitä nyt tietysti, tai keskustelussa, riitelyssä, mitä vaikka Twitterissä paljon käydään ja muualla, niin siellä on hyvinkin paljon semmoisia elementtejä, kuten, tai kiinnostavia termejä, mitä käytetään. Tota, oli kyse sitten liberaaleista tai hyvin konservatiiveista, ja siellä sitten puhutaan vaikkapa toksisesta maskuliinisuudesta, tai sitten puhutaan itkijöistä tai jotain muuta, millä saatetaan pyrkiä tota, löytämään tietynlainen asema sille omalle positiolle, ja tota, ne on niinku kiinnostavia juttuja, että miksi valitaan tietynlaisia termejä ja mitä itse asiassa niillä kuvitellaan saavutettavan ja mitä niillä itse asiassa oikeasti saavutetaan, joka ei aina ole suinkaan se sama asia. Sä niistelet ton jengen tuolta. Early Empire boosted. Sitten toi. Harmi, mutta tässä on äkkiä 4 pistettä eraskorea jostain, mutta mä en taida kerätä saamaan sitä, kun holy site myöskin johonkin. Aha. Miksi ei tänne mukaan tänne pysty tekemään sitä? Ai niin kuin sanoin tuon Leedsin alueen. Pitäisköhän mun swappaa? Katsotaas mihin kaikkeelle toi. Niin toi. Taas toi yksi palikka tuosta. Mä en ole nyt ihan varma, että oliko toi niinku tyhmä veto. Katsotaas vähän. Joo, se muka ei pysty tonne. Eikö se oli näin? Ja tosta swapataan ja sit katsotaan, että pystyis me rakentamaan. No en tietenkään. No niin. Sä otat vähän happea ennen kuin hyökkäät vielä. No, sä oot mestoilla, messä tonne. Ja sä menet tuota barbaaria tuot hakkailemaan. Joo, ihan ei nyt riittänyt toi happi tonne tuota varsinaiseen. Sori tosta vilkkumisesta, mä fiksaan sen ensi kertaan mennessä kyllä. Se sieltä pois ja sitten sä perustat kaupungin. Jaa, mitähän mä nyt tekisin? Se varmaan tää olisi aika hyvä. Tosta olisi niinku 2 ton. Noin mestat ja tonkin vielä, joo. Sailing siitä samoin tien pois kanssa kuuleksimasta. Granar. Tulee vähän kasvua. Täältä saadaan, täällä on hyvin raksaa. Täältä tulee hyvin tuottelias kaupunki.
Inspirationille. Sinne tonne ottaa happea. Se jostain syystä näytä teille näitä väliruutuja taas niin kuin paitsi yhden liiderin kohdalla. Makes no sense whatsoever. Toi jouskotyyppi mennään tuolta niistämään. Rautaa olisi halunnut perikäs, mutta en mä sillä nyt mitään strategisia resursseja rupee antelemaan. Barbarian Settleri. Otaiskohan mä se pois nyt? Diiliä aikaiseksi tuolta. Me. Se on varmaan pöllinyt sen barbaarin, se on setelirin tuolta, mutta ei se haittaa, se on nyt meidän. Excellent. Nyt se on raskas, mihin me viedään se. Olisiko toi hyvä paikka, se nyt ehdottelee sitä, mutta sillä on taas tuota Flodavia ihan sikana ja ei ihan hirveästi raksaa. Olisi enemmän raksaa. Jaa. Tai sitten jonnekin tonne. Ehkä mä vien sen tuohon lähelle. Tonne ottaa happea. Sieltä ton pois pöyristyksestä, kiitos. Taas lähti kiertää tällä kaverilla tonne. Heitetään tää okkeli tänne lepää. Moderate flood. Siihen kaikki. Okay.
sä voisit ottaa happea siinä. Water, water everywhere. Likritba. Hämmentävän näköinen sanikin. Traderit olisi villitsessä kanssa kuvassa. Yritti saada multa toi yks sanota rautaa, mutta... Okay. Tuure Mäkelä sanoi, Game of Thrones ei oikein iskenyt niin lyhyiden pätkien jälkeen, mutta sitten toi MS Romantikki oli sellainen, mistä löytyi kokemuspintaa vuosia ajalta. Ehkä se kertoo omasta kalkkiotosta. Se MS Romantikki oli ihan jäätävän... jäätävä ja hyvä sarja. Ihan niinku parhautta, mitä telkkarista on vähän aikaa tullut, niin tota... Niin, se oli kyllä siis kerta kaikkea. Ihan huippua. Sitä voi kyllä lämpimästi suositella kaikille sitä tota... MS Romantikki. Todellakin oli hyvät käsikirjoittajat, mutta oli myöskin siis niinku tota hyvät näyttelijät siinä sarjassa, että ja jotenkin musta tuntuu, että kaikki, jotka on käynyt laivalla joskus, niin pystyy aika hyvin niinku samaistuu siihen, että löysin seuraavalta risteiltä osa hahmoista. No joo, ne on hyvinkin tuttuja karikatyyrejä, mitä sieltä tulee vastaan. Tehdään se traderi nyt. Pahoittelut nyt tosta säädöstä. Pistetään tätä vaan nopeasti vähän. Voisi mä noin barbaarit niistämään tuolta. Ja sieltä löytyy lisää merta, toinen puoli tätä. Because that's what you are. Tehdään sillä monumentti ja sen jälkeen me tehdään tuonne builderi. Kovasti ne aina yrittää saada näitä strategisia resursseja ja muuta, mutta ei heru. Sä et juurikin Niemen nokkaan. Ja. Tähän me tehtäis tällä. Voitais mennä tota...
Vielä yksi rakennus. No tuot tulee oma filteri kohta, niin mennään tuohon. Oho, tuollekin sitten vähän enemmän kaveria. Mikä tämän pelin idea on? Siis tässähän kehitetään siis niin kuin maailmanhistoriaa, yhtä sivilisaatiota, niin kuin maailmanhistoriaa halki kehitetään. Nyt tulee se tunti turpaa. Mennään vähän. Hello, sähköasentaja. Tervetuloa tänne vilkkuvan striimin pariin. Tässä tosiaan siis tässä pelaat yhtä kansakuntaa, metsi pelaa nyt Englantiin tässä, ja tässä mennään historian alkuhämärästä, niin loppuun yritetään saavuttaa suuruuksia. Pelaako pastori CS? No en ole kyllä pelannut CS itse asiassa ikinä. Olen pelannut kyllä muita räiskintäpelejä ja muita. Mullahan ei varsinaisesti niinku riitä nopeus niihin enää, että sinänsä mitään niitä vastaan on, mutta ei ole tullut vaan kauheasti pelailtua. Overwatch on vielä sen verran kasuaalia, että siinä no varmaan CS:kin olisi, jos pelaisi vaan jotain niinku tosi silleen matalan taso hommeleita siitä, mutta jahas, nyt se lähti sitten mun perään tietysti. Mennään sitten täällä jouska-ukkelilla vähän vastaan. No niin, tervetuloa. Nyt sitten ketään tuonne. No, nää on hauskoja nää karikatyyrit, mitä näissä on Jotkut näistä on ihan onnistuneen osuvia. Tehdään tuonne Ancient Wars, kun tältä barbaria näyttää tulevan. Pistetään se. Sä teet Watermillin. Aha, noin muuttua uskontoa metsille tänne. Sä jäät vielä tohon venailemaan. Ja toi kyllä kasvaa tosi hitaasti. Mitähän me saatais? Me pitäis saada tuolta noita itse asiassa. Mitäs jos me ostettais toi palikka? Tai sitten me mennään tekee tonne toi kämppi. Mennään tekemään tuonne tuo kämppi ja tehdään täällä vielä toinen. Kyllä me itse asiassa meidän pakko ostaa tuo, koska tuo ei muuten kehity ikinä. Sitten mennään sillä tekemään tuonne tuo. Tässä ei muutu kamerakulma muuten kuin ellei sitä itse vie tuonne lähelle, mutta tää on strategia peli pitkälti, niin tää kamerakulma on tällainen. Tulee jotain cutscenesia, mutta näköjään ne cutscenesit tällä hetkellä ei kauhean hyvin pelitä tuonne opsiin, kun toi sekoilee toi opsi niin paljon, että pahoittelut siitä. Sähköitä kysyt, kun pelaan Desperadossa. Ja siis meinaat sitä semmoista vanhaa isometristä peli, mikä oli tehty vähän niin kuin, mikä toi oli, toi onko Commandos, oli vähän samantyyppinen semmoinen, missä oli muutama hahmo, mitä sä seurasit, semmoinen aika vanha peli. Se oli niin kuin, joo, jos sä menät sitä, niin se oli kyllä niin kuin, se oli siisti peli kyllä. Ja siis kyllä pelasin sitä aikoinaan. Tää kyllä niinku majoristi sekoilee tää mun koneen muutakin tällä hetkellä. Mä en tajun mistä se johtuu.
Jaas, pistetään tuolta Dockyardit kehiin. Pistetään tuolta. Sitten. Miksi me voi ampua sitä? Se on metsää vai mitä siinä on välissä? Vielä tämmöistä. No johaa. Se voisi tehdä siihen tommosen. Tähän me kehitettäisiin. Horseback riding, ironwork. Otetaan se mieleen. Jaahansiaas, no niin, että se voi johonkin ampua tuota tuolta. Ja sitten me voidaan itse asiassa tollakin niistä. Se pitäisi meille käy tässä. Meille käy ihan hyvin. Me otetaan se tolla mieluummin, me saadaan expat pois. Voisi vielä rakentaa jotain. Mitenhän se rakentaa sitten? Se voisi ehkä mennä. Mennään tuonne noin, tehdään sinne vähän farmi. Jaahas, mitähän me nyt tässä Lontossa tehtäis? Me tehdään siellä yksi builderi, kun se pystyy mennä. Sieltä saadaan vähän nopeampaa tonne niemen nokkaa ukkeleita, kun se ei muuten kasva ikinä. Ai jaha. Vai niin? Mutta tietysti ottaa paremmin turvaa tuon munkkelin tuolta. Iltaa vuon ihjo. Tervetuloa tähän striimiin. Tässä ehkä puolisen tuntia vielä pelaan. Sain tästä joo, laivankin. Jos tykkäät historiallisesta strategisesta pelistä, voin suositella Age of Empires 3. Joo, Age of Empiresin mä aikoinaan pelasin jonkun verran. Ne oli kyllä ihan siistiä. Tätä kolmasta varmaan en ole itse asiassa pelannut. Mä luulen, että mä olen ykköstä ja kakkosta pelannut kyllä joskus ammoin muinoin. Master of Magickejä tuli myöskin pelattua joskus ihan todella paljon. Ne oli ihan siistejä kanssa. Nyt ei ole toki historiallisia sinänsä, mutta... Great Person, Great Prophet, no niin, me itseään saa tästä uskonnon perustettua. No niin, seuraa pientä vilkkumista, koska... Mä en tajua. Välillä toi vilkkuu toi, ja välillä se ei vilkku lainkaan. No niin, perustetaan taas uskonto. Nyt voi ehdottaa, että mikä tulee uskonnon nimeksi. Voitais ottaa tota... Mikähän me otettais täältä? Leijonan logoa.
Tuleeko ehdotuksia uskonnon nimeksi? Nyt voi käyttää luovuutta. Rauhanpalvelijat. Jihadimistit. Tehän laitetaan. Rauhanpalvojat. Ja me voidaan olla sit kaikkea muuta. Böri olisi ollut kyllä kans kova. Ethikiltä taas täältä tait, vaikka se on ihan fine. Noin, nyt on uskonto kehissä. Mitä pastori viikonloppuun kuuluu? No kiitos, muuta ihan hyvää, mutta tänään piti tulla ihan toinen video, mutta meni semmoiseksi säädöksi hajonneen muistikortin ja muiden systeemien kanssa, että se toi vähän tällaisen niin kuin nihkeen puolen tähän. Muuten aika tämmöinen chilli viikonloppu, ei mitään kovin kummosta. Isänmaallisuus. Se olisi ollut myös hyvä. Builder. Mitä sä tekisit? Voisit mennä tosta ainakin tekee ton ensin. Sano tonne. Tos games recreation. Terveisiä Hollannista. No niin, morjesta. Terveisiä Suomesta. Toi on aika cool. Mitäs Hollantia? Tapahtuuko siellä mitään merkittävää? Voisi olla kyllä hyvä tavata jotain muitakin näitä kaupunkivaltioita, kun ainakin tavannut kuin tuo yhden. Tää on kyllä tää epilepsia-striima kyllä tällainen, että... No, metsiä pääsee Golden Agelle muuta seuraavalla. Seuraavalla. Tässä tekisit. Ei varmasti tarvita vielä. Voisi mennä tonne. On kyllä ukkelia, vaikka muille ei jakaa. Se voisi vaikka olla niistä. Tehdään se ancient wall, kun tuot muuta tuot hyökkää joku kaveri. Joo, tää oli nähtävissä. Tämä on vähän naurettavaa, mutta ehkä mä rakennan tommosen kuitenkin, sieltä tulee hyvää. Kyllä nyt kovasti tuolta. Tehdään tässä välissä näin.
Tuo kyllä kasvaa toimesta, mutta tuolla ei kyllä varmaan mitään rakenneta vähän aikaa. Sorppamattomuun. Oi, oi. Miten kyllä tää striimin vilkkuminen on todella ärsyttävää. Missä päin sä muuten asut? Asun Espoossa. Espoo is the place. Mä oon Itä-Helsingistä itse kotoisin, mutta muuttanut Espoossa jo 8,5 vuotta sitten. Kohta tulee melkein 9 vuotta sitten. Espoo for the win. Todellakin. Oho. Tämä oli vähän nähtävissä, että sieltä saattaa jotain tulla. Onneksi mä olin just tekemässä tonne noita tottuneen barbaarit tuot toisesta suunnasta. Pystyisiköhän noin pitää sen? Ehkä ne pystyy. Saatanko niin turhassa paikassa, ettei mitään rajaa. Pistetään sut tuolla sitten. Sitten Helsinki on kyllä osittain hyvä paikka. No, mä oon nimenomaan samaa mieltä, että se on osittain hyvä paikka. Sitten, mä etsin siis Laisalosta kotosin ja sehän oli ihan sangen hyvä mesta. Mutta en mä ehkä Kontulaa haluaisi muuttaa tai ainakin sinne. Voisitko asua pääkaupunkiseudun ulkopuolella? No siis voisin, mutta mulla on kaksi niin kuin, tämmöistä major asiaa. Eli sen kaupungin täytyy olla riittävän iso ja sen täytyy olla meren rannalla. Mere ei tarvii näkyä mun ikkunasta, mutta se täytyy olla tosi jotenkin niin kuin psykologisen matkan päässä tuossa niin lähellä. Sen takia semmoisia kaupunkeja Suomessa on, että on lähinnä Helsinki ja Turku oikeastaan. Ja Turussa ei ole mitään muuta vikaa kuin ne turkulaiset. No ei. Mutta ei nyt ole heti ole tullut ajateltu, että Turkuun muuttaisin. Että kyllä tämä niin kuin pääkaupunkiseutu on kyllä... En dumaa sitä, ettenkö ikinä asuisi jossain muualla, mutta en mä ehkä haluaisi varsinaisesti asua muualla tällä hetkellä. Kotka, no, mutta Kotka on vähän pieni kyllä kuitenkin kaupunkina, että... Santi sanoi, että tänään oli aikamoinen päivä, anteeksi Hunsumi meni siis aglykynsiä, niin matkalla sinne törmäsin onnettomuuteen. Oho, tuonpas tylsää, minkälainen onnettomuus oli. Toivottavasti ei sulle tapahtunut mitään ikävää. Vuosaaressakin on siis, joo, Kontula ja Vuosaari on kyllä ihan no go, joo, Kontula en menisi. Vuosaaressa on siis silloin se Aurinkolahti ja muut, mitkä on kyllä aika makeita mestoja, mutta noin muuten niin ehkä samaa mieltä, että sinne vanha Vuosaaren puolelle myöskään en välttisi muuttaisi. Rauma on kyllä aika tuppu kyllä, täytyy sanoa. Järvi ei kyllä valitettavasti kelpaa, meri täytyy olla. Meri edustaa niin kuin hengitysilmaa ja vapautta ja muuta semmoista metsille. Se on niin kuin psykologinen asia. Tehän me tehtäisiin tuolla tehdä archeri. Kust vei nainen jäi rekalle. Oho, onpa ikävää. Joo, mullakin tuttuja asunut siellä Vuosaaren vanhalla puolella. Ei se siis... Ei se mikään kauhea paikka ole, mutta jos mä Vuosaaren muuttaisin, kyllä se pitäisi silti olla joku Aurinkolahti.
Voisit valmistua noin mun Major Drought. No joo, se ei koske mua. Ja jos sanotaan, että on sun vaatimukset, niin Keravalla on aina hyvä asia. Kerava. Kun mä sain ajokortin, niin mun ensimmäisenä iltana niin piti mennä Keravalle ajaa vähän rallia. Ai, mä turkulaisia oikeasti dissaile, mutta tota... Mutta joo, ei Suomessa ehkä ole kauheasti vaihtoehtoja, mutta ulkomailla olisi kiva joskus muuttaa vähäksi aikaa, mutta Suomi on kyllä tosi kiva paikka asua. Että tota. Et kyllä se pääkaupunkiseutu on niin kuin the thing. No Oulu teoriassa voisi olla joo, mutta se on sitten taas jotenkin vähän tuo kaukana. Mikä ei kelpaa. No niin, vihdoinkin mä sain täältä. Vähän ukkelia. Tää tulee niin kuolee. Edes se pois. Tukholma. Ruotsi voisi teoriassa joskus olla mahdollinen. En ole kauheasti, kauheasti sitä koskaan itse asiassa kelannut. Mä osaan ruotsia kauhean hyvin, mutta kai sen aika nopeasti ottaisi haltuun. Mä jotenkin en digannut yhtään ruotsin opiskelusta. Me tehdään sen verran ukkeleita, että me otetaan toi, niistetään toi. Naapurijengi tuolta kokonaan. Ainakaan auto ei pakollinen PK-sidolla. No joo, ei oo. Mutta metsihän on tämmönen paheellinen espoolainen yksityisautoilija, että vaikka sinänsä onkin ympäristöarvojen kannattaja, niin näköjään mä en pysty elämään niin kuin mä haluaisin sen suhteen. Aha, toinen kutsuu on aukkoa tuota, minkä kerkee. Noin onneksi hoitaa noin barbaarit. Se on hyvä. Noin, poistetaan tuolta. Oikeasti on kyllä parastaan tosi erilaisia vaihtoehtoja, missä asua. Ja sitten ylsiä, jos kaikki haluaisi asua samassa paikassa. No se pitää kyllä paikkaansa. Että ja on ihan hyvä, että Suomessa on maaseutua, missä myöskin asustaan. Vaikka itse en varsinaisesti maaseudulla ikinä haluaisikaan asua. Mennään pistää tuota jengiä tuolta kyllä turbiiniin. Eikö Santu, iltaa vaan pastorille. No kiitos, iltaa sinne myös. Tervetuloa tähän striimiin.
Itselläkin on dieselkäyttöinen aika auto ja alkaa pikkuhiljaa tuntua, että kiristyvien verojen nousevien polttoainehintojen täytyy kohta luopua autosta ja sinetelemasta. Joo, mutta siis nythän on niin, että dieselkäyttöinen auto, sikäli kun siihen tankkaa ekodieseliä, niin sehän on parhaimmillaan itse asiassa ympäristöystävällisempi kuin sähköauto. Which ain't bad. Toki dieselistä lähtee sitten näitä kaikki pienihiukkaspäästöjä, mitkä ei ole sitten taas niin hyvä, mutta mitä nyt tulee niin kuin ihmisten hengitykselle ja muuta, mutta jos tulee mitä tulee näihin ympäristö- ja hiilidioksidipäästöihin ja muihin, niin dieseli ei ole huono ollenkaan. Saisiko ihan omaa ääntä skoimalla? Joo, mä voin pikkasen laittaa mikkiä tosta noin. Ehkä se on nyt parempi. Mä viittin sitä liikaa tunkea, kun sitten muuta se... Ja se on totta, mutta sekin on niin saakeli kallista. Niin joo, mä en ole kai itse asiassa katsonut tuon biodieselin tai ekodieselin, mitä se nyt onkaan, niin hintoja ollenkaan voi olla, että... Voi olla, että se on aika hapokasta, mä koin, mulla on itsellä bensa-auto, niin on tutustunut seuraavaan, tutustunut noihin, että ekologisuuden kannalta, niin ne on niin kuin hyvin, hyvä diili. Tuo fakta, että sähköauto olisi pahempi, tuli yllätyksenä. Joo, se on siis bensa-autohan nostan tuon pahin. Ja diiseli silloin, kun käyttää normidiiseliä, niin ei ole erityisen hyvä, mutta se ekodiesel, kun se tehdään niin kuin biodiesel, niin se tehdään niin kuin noista, että siinä kuitenkin se tavallaan se koko ketju huomioon, niin on tosi hyvä. Kannattaa katsoa, jos et ole koskaan katsonut, niin Timo Wildernessin ilmastouutiset-sarja. Se yrittää elää siinä niin kuin vuoden verran kestävästi. Ja se on kyllä se on ihan siis järjettömän hyvin tehty videoita muutakin. Että... Jaa, mitähän täällä on? Nyt mä menen sitten tuonne. Tuosta voidaan tehdä katapultteja. Mitäs me tehtäis täällä? Tehdään täällä. Siege Tower. Mikä oli ensimmäinen kosketuksesi videopeleihin? Ihan ekat pelit, mitä mä oon pelannut, oli semmosella Texas... Fajalla oli semmonen Texas Instrumentsin vanha kone. Mä en muista sen mallia. Mä oon sen pari kertaa kyllä kaivannut netistä, mutta se oli joku... Nyt mä en tosiaan muista. Siinä oli semmosia... Se toimi vähän niin kuin konsoli, vaikka se oli ihan tietokone, mutta siinä oli näitä tämmöisiä niin kuin cartridgeja, millä sitten, missä oli ne pelit, noin pari hyvin yksinkertaista peliä. Sitten mulla oli MSX sen jälkeen, se oli semmoinen komppu 64 vastaava. Mulla ei ollut 64 itsellä koskaan, että kun mulla oli 64, niin mulla oli se MSX, se oli vähän vastaava laitos. Jonka jälkeen mä saan Amiga 500, niin sillä mä oon pelannut kaikkeesti eniten, kun se oli sitten ihan vaan niin mulle pelikoneeksi, että ne pari aikaisempaa oli Fajan koneita. Että, ja se MSX oli itse asiassa Faja Musa Studion kone. Pesimeloni kysyi, että ootko pappi? No kyllä vain olen pappi. GTA Vice City ja CS1.6 itellä. Joo, GTA Vice City on tullut hakattu aika paljon jossain vaiheessa. Se oli semmoista edelleenkin mun mielestä GTA-sarjan ehkä paras peli. Mä dikkasin siitä kyllä ihan sikana. Se ajomoodi siinä oli tosi niin kuin
mukava arcade ja sitten toisaalta se 80-luvun juppimeininki oli ihan huippua. Että... Mitäs me täällä tehdään? Mikähän tuolla on Ancient Warsit kanssa? Ah, mitäs tää tekis tää? No joo, tää on kyllä niin turha. Next. Tuli aikoinaan, kun isä osti talouteen Pleikka 2. Joo. Mä muistan, mä olin silloin Stokkala duunissa, kun Pleikka 2 tuli. Ne oli mun opiskeluaikoja. Se oli ihan siisti kyllä. Tuolta helat takas. Matolaatikko oli itselle se paras silloin joskus. Mikähän on matolaatikko? Se ei heti mulle soita kelloja. Muista aikoinaan, miten älyttömästi piti perustella vanhemmille, että saisi pelata koko 16 pelejä 10-vuotiaana. Melkein meni luennoinniksi jo. Joo, joo. Semmosta se on. No ikärajat on tullut siis peleihin vasta sen jälkeen, kun meikäläinen on ollut täysikänä. Ja kun mä oon ollut nappula, niin ei peleissä kauheasti semmosia ole ollut. On ollut suosituksia, mutta ei ollut mitään oikeasti ikärajoja. Että, mutta toki pelit ei myöskään silloin ollut vielä ihan niin, niin kuin silleen fotorealistisia. Nyt kun mä katsoin noita E3:n noita trailereita, niin ne on ihan järjettömän siistejä. Että ne rupeaa olemaan melkein elokuvia. En mä usko, että tässä menee jo 10 vuoden päästä, niin peligrafiikkaa, niin kuin trailerigrafiikkaa ja niin kuin kuvattua kuvaa, niin voi olla jo vaikea erottaa toisistaan, väitän mä. Sä voit ottaa tuolla vähän pataaneissa tuohon ja sieltä. Bye. Mennä jäässä vähän tämän meksikolaisia koneen. On mun jengiä. Nintendo DS 8-bittinen, joo, sehän oli ihan huikea. Mulla oli kanssa siis... Mä vaihdoin mun Amiga 500 sinne Nintendoa, mitä mun frendit ei koskaan oikein ymmärtänyt. Näin jälkikäteen, niin mä tiedän, onko se kauhean viisas movie, mutta... Mä halusin pelaa Nintendo-pelejä, ne oli hyviä pelejä, niin tuli silloin hommattu Nessi. Se oli kyllä. Oi niitä aikoja. Esim. Halo 3:n kohdalla perustelin, että mistä mä saan joku skifi-aseen ja alkaisin alieneita ammuskelemaan. Joo. Siinä on varmaan vanhemmat ollut silleen, joo, right. Ja jossain vaiheessa ollut sitten vaan, että miten tästä pääsee. Super Nintendo on kanssa legendaarinen, Fajan kanssa pelattiin sen lauantaisin, joo. Joo, siihen ajattelin, että Golden Eyehan oli Super Nintendon. Oliko se Super Nintendo vai 6-nepan? Mulla menee jo sekaisin. Luulen, että se oli Super Nintendon. T-peli. Sehän on aina musta ollut niin kuin silleen, että kun on päässyt tai kun on vanhempien kanssa pelailua, niin se on musta ollut aina hieno juttu. Tosta viedään toi tonne. Voidaan niistä tuolta. Noin, tuodaan toikin tuolta, niin me saadaan kunnon niittoarmeija tuolta kehiin. Mitäs tää tekis täällä? Onks täällä vaikka batterin raama. Paras muisto jostain konsolista oli kyllä se, että äiti haki koulusta hammaslääkäriä, sen jälkeen takapenkillä otti Nintendo DS, Pokemon Diamond, ai. Sehän meni täys huuloks, kun oli Niinossa.
Joo, mä en ole koskaan, siis mulla ei ollut DS tai muuta, mutta mähän kyllä hain siis koneelle tota emulaattoria, pelasin Pokemon Sapphire, tai taisi olla se, jonka mä pelasin, se oli tota, se oli kyllä hieno. Joo, näinkö mä ehdin tonne, jees, kyllä mä varmaan ehdin tonne jeesiin. Pystyn tunnistamaan tosta. Tuon tosta. Tuolla vähän eteenpäin. Tuolla tonne. Tosta vähän. Noin. Toi tuodaan tuolta sivusta tukemaan. Kyllä Mexico City, kun on kaveri, niin kavereita jeesataan. Hää. Nyt se yrittää tehdä rauhaa, mutta sehän ei vaan passaa. Siinä vaiheessa, kun huomaa virheensä, niin siinä vaiheessa it is too late. Vähän suuremman tota niin. Ei niin paljon vilku noin elementit teille, vaikka ne vilkkuu tuonne. Niin. Häiritsee teitä vähän vähemmän. Mitäs onks Nintendo GameCube? Tuttu. No en Nintendo en koskaan pelannut ihan hirveästi, tai siis tuota GameCubea, niin tuota, se meni mulla kyllä ohi. Mä oon siis myynyt niitä kyllä useammankin kappaleen, mutta tuota, ei tullut kyllä se GameCube koskaan silleen erityisen läheiseksi. Oli ihan hyvä konsoli sinänsä, mutta tuota, se vähän jäi siinä, kun noi tuota, muut oli sit kuitenkin sitä konsoliosastoa, missä tota, pystyi pyörittämään DVD:tä, ja kun GameCubellähän ei tietysti ollut mitään noita, niin tota, mä se myin sen takia varmaan aika paljon heikommin. Että Commercial Hub. Tän tohon noin. Harbourin kanssa vähän ekstraa. Joo, siinä GameCubessa oli tosiaan just ihan pikkulevyt, ne oli kyllä hassuja. Että mä en, niinku, okei, no se oli niinku kopiosuojaus näkökulmasta varmaan hyvä veto, mutta muuten se oli musta niinku ihan Nintendo musta ampui itseään siinä jalkaa, ettei ne tehnyt semmoista konsolia, millä pystyy DVD:tä soittaa, koska se olisi ollut voitteen ratkaisu. No niin, Golden Age. En ole tehnyt täällä muuten mitään mun uskonnolla. Pistetään vähän rauhanpalvojia täältä eteenpäin. Täällä on kaikki mun kaupungin tai ihan muut. Moi Elina. Siistiä nähdä sut striimissä. Mä varmaan ihan hirveän kauan enää tässä pelailen, mutta tota, jonnin aikaa vielä. Tää on tämmönen epilepsia stream, kun täällä on niin tota, niin paljon vilkkuu toi mun kuomi syistä, jota en tiedä. Enkä pysty nyt tässä vaiheessa ottaa haltuun, täytyy ennen striimiä se ottaa kuntoon.
käynyt verkkokauppakomin pilimuseossa. No en ole itse asiassa siellä käynyt. En itse asiassa tiennyt, että niillä sellainen on. Olen käynyt kyllä pilimuseossa joskus, mutta kyseisen mestana paikassa ei ole tullut käyty. Toi tuolta pois. Ei liity peleihin, mutta aiotko käydä kokeilemassa tuon Linnanmäelle tulevan Taigan? Mä näin siitä vaan siis jonkun... Mä oon nähnyt vasta tuon niin kuin nimen Taiga, mutta mä en tiedä mikä se on. Ei ole tullut Linnanmäelle käyty pitkiin aikoihin, moneen vuoteen. Paitsi siellä piikokessa kävin katsoa mun friendin... Friendille mukana tekemässä lääkiksen speksiä, eli semmoista musikaaliteatteria, improvisaatiomusikaaliteatteria. Mitähän mulla on täällä? On mulla näköjään täällä jotain. Säkin pastori pelaamaan Minecraftia jossain kohti, kun tuntuu, että se on joku trendi. Ai jaa, onks Minecraft tehnyt niinku paluun? Se on siellä siistiä kyllä. Ja Minecraft on musta niinku makea peli. Mä en oo itseasiassa koskaan pelannut sitä. Mut en mä tiedä, se voisi olla ihan hauskaa kokeilla. En oo sitä vastaan. Missä sut voisi nähdä IRL? No, mä jonkun verran pyörin tuolla Chaplessa, mutta sielläkään itse asiassa nyt kesällä pyöri. Eli siis tuolla isossa omenassa meidän seurakunnan tuolla semmoisessa kauppakeskustilassa, mikä on siis aika makea meistä. Kannattaa siellä käydä joskus pyörähtämässä, mutta kesällä en ole sielläkään yhtään, että vasta syksyllä. Muuten tämä kesä menee vähän niin kuin riparia näissä tuben merkeissä ja näissä mä nyt sitten pyöriskelen muuta tubekoneessa, mutta voi nähdä IRL. Siellä mulla on ihan itse asiassa Meet & Greetinkin tulossa Mäkipellavillen kanssa, niin nyt en muista, oliko se 16-17 päivä, mutta kun tubekonia tulee muutenkin tehtyä paljon, niin siellä ainakin. Sellaista musiikkia pastori kuuntelee itsellä 99% pelkkää räppiä. Eli löysä housu musiikkia, niin kuin isäni sanoo. Se on ihan hyvä termi. Mäkin olen räpää kuunnellut kun jonkun verran, joskus 90-luvulla itse asiassa enemmän ehkä. Nykyäänkin se uppoo sinänsä kyllä, mutta ei ehkä tule silleen niin kuin aktiivisesti sitä kuunneltua. Se riippuu ihan hirveästi. Mulla on ihan hirveän laaja musiikkimaku. Jos mulla on frendejä kylässä, niin mä pistän vinyliltä jotain vanhaa jatsia soimaan ja sitten... Jos mä taas muuta itse kuuntelen, niin ehkä tämmöistä rockia tulee enemmän. Museo on ollut mulle semmoinen bändi, mitä mä oon kuunnellut paljon. Nyt mä menen Ed Sheeranin keikalle kesällä, mutta sitten sen tyyppistä tulee kans jonkun verran kuunneltua. Mutta itse asiassa autossa, niin mähän on niin vanha parta, että mulla on siis Yle Puhe. Ja parhaita ohjelmia Yle Puheella on Politiikka Radio ja Jari Sarasvuon monologit. Pulttia tuolta menemään. Et sä kuule saa mitään rauhan diiliä siellä yritti tehdä tuo puola, mutta siellä on hyvinkin nopeasti semmonen homma, että no can do. Tästä täältä tulee Great Admiral taas. Miksi mun tätä admiraalia, vaikka mä et käy edes merisotaa täällä juuri lainkaan? Se on noja. Näin. Tuolta noin. Tässä on
ottaa toi suojaan tuolta noin ja pistää sitä vähän hiiliin. Vai et, Yle Puhe. Eikö teidän vaikutusta? Musta se on ihan sika hyvä kanava. Joskus 25-vuotiaana tai 30-vuotiaana ei olisi voinut kuvitellakaan Yle Puhetta kuuntelevani, mutta nykyään se on parasta. Tosin mä kuuntelen politiikkaradiot yleensä siis podcasteina. Politiikkaradiohan mä oon koko ajan sanonut, että poliitikkojen pitäisi tehdä enemmän tubea, musta niille kannattaisi olla. Tällä hetkellä kaksi tekee poliitikoista mun mielestä tubea, toinen on Jallis Harkimo ja toinen on Sebastian Tynkkynen. Ja no, en mä tiedä, onko mä kummankaan kannalla ihan hirveästi, mutta molemmat pääsi eduskuntaan. Pelaatko sä lautapelejä? Joo, kyllä mä pelaan jonkun verran. Mä oon sen kaveriporukkaan kanssa, että tässä vähän aikaa pelattu kyllä, mutta Monopoly tulee aina silloin tällöin pelattua. Ja meillä on ikuisia kaunoja siinä porukassa toistemme kanssa Monopoly-pelaamisesta, mutta hienoja muistoja. Sitten taas mikäs tää nyt on tää? Siis Munchkin. Munchkinhan on myös parasta, mitä ikinä. Se ei varmasti ole lautapeli, se on enemmänkin korttipeli, mutta siellä on ihan huippua. Paras kyllä naurahtaa, kun oma musiikkimaku on sitä ysäriä. No joo. Mutta joo, ei ysäriä. Ysäriä tehtiin ihan hienoa. Mä kuuntelin paljon Eurotechnoa, siis E-Typ ja muuta tuommoista. E-Typ oli mun itse asiassa ihan suosikkeja. Ja vieläkin dikkaan sen biiseistä ihan oikeasti, vaikka en mä niitä kaastettu kuunnelleeksi. Onks pastori kuullut Billy Eilisistä? Mielenkiintoinen hypeen saanut se, että tuossa tuotessa aikaan ympärilleen. En itse asiassa ole kuullut. Kerro mulle, mitä sit pitäisi tietää. Valista mua. Susta on tullut vanha. Joo, mä en mene. Siellä on vanha parta. Tänä vuonna tulee 40 lasia. Pyöreitä. Tulee itse asiassa synttärit on elokuussa, mutta mä en kyllä silloin aio pitää synttärikemoja, koska siinä on mun frendi menee just naimisiin silloin ja sitten on vielä Tubekon siinä vieressä, mutta mä ajattelin itse asiassa pitää mun 40-vuotisi kastekemut. Mun täytyy vaan selvittää, mä en itse asiassa tiedä, mikä mun kastepäivä on, niin pitäisi selvittää se ja silloin järkkää vähän isommat kemut. Ei ole monopolia pelatessa ollut laskimet käytössä, no ei tietenkään, sitähän kuuluu pelaa sillä niin kuin cash moneylla. Sehän on ihan huijausta se korttisysteemi, mikä niissä on nykyään. Oletko pelannut menolippua? Joo, on kyllä moniakin eri menolippuja. Sehän on ihan oikea peli, mä tykkään siitä kyllä paljon. Ja muita, siis paljon on pelannut lautapelejä, Dominionia ja Carcassonnea ja what have you. Afrikan tähdestä alkaen, tosi sitä ei tullut kyllä viime aikoina hirveästi pelattua. Niin, kelaa 40, that's much. Kun pelannut R6, tarkoitan varmaan Rainbow Sixejä. Oon mä pelannut niitä kyllä itse asiassa jossain vaiheessa. Pelasin hyvinkin paljon, mutta nyt on viime aikoina kyllä. Siitä on aikaa, kun on tullut pelattua viimeksi. Promotionkin vielä. Menolippu on mun suosikki. Joo, menolippu on kyllä hieno peli. Itse on pelannut korttia enemmänkin veikkauksella, kun olin töissä, niin tuli kortteihin tuostuttu vähän enemmän työmerkissä. Okei, sä oot ollut siellä duunissa. Ihan sitten tämmöiset perinteiset korttipelit on kyllä musta kanssa siistejä.
Mistä saat idean ryhtyä papiksi? Joo. Siis se tuli aika puun takaa itse asiassa. Mä en musta pitänyt koskaan pappia tulla. Musta piti tulla ekonomi, eli mennä kauppakorkeakouluun. Mutta sitten mä rupesin yhtäkkiä kelaa, että mitäs jos pitäisi tullakin pappi. Mä olin siis ilmoittanut jo kauppakorkeakoulun tuonne pääsykoekurssille, mutta sitten tuli niin sanotusti planeetan vaihto. En kyllä kadu, se oli hyvä juttu tehdä. Nyt mut tuntuu, että mun ukot desimoidaan tänne, kun tuolta kaupunki ampuskelee tuolta ja ne ammuskelee, miten hän mun kannattaisi tehdä tää hyökkäys nyt tuonne, mutta tässä on vähän enemmän muukkoa. Pitäisiköhän sieltä ostaa. Ostetaan tosta nyt yksi pultti. Pieni hetki, mutta täytyy näköjään vastaa yhteen viesti. I'll be right back. No niin, Elina Pajala, ja muistatko joskus kauemmin heitettiin viestejä, vaan tosi joo. Kyllä vain. Tykkäsitkö olla Stokkalla töissä? Stokkalla oli kyllä siisti olla töissä se aika, mitä mä siellä olin. 10 vuotta, mutta aika kutakin. En olisi sitä jaksanut ehkä enää enempää. Se oli jotenkin, tuli sitten kuitenkin nähtyä. Tähän nyt mä menetän mun ukkeleita kyllä täällä. Niin tää on ihan sikana tuolla. This not good. Ja nää on jumissa täällä, kun nää pääsee etenemään täältä. No. Ouch. This will not end good. Nyt mä sain just noita... Voisin... Päivipalvelusta maksaa 165. Paitsi mun tulee miinus kultaa tällä hetkellä, which is not good myöskään. No, tämähän ei tuu siis päättymään hyvin. No joo, katsotaan. Who knows? Pitkään kysyä, että minkälaisia kouluja käyn ja minkälaisia arvosanoja. Siis kävin ala-yläasteen lukio ja sitten kävin teologisen tiedekunnan yliopistossa. Teologisen arvosanoja edes muista enää, mitä sieltä on saanut. Ihan perussa on tänään, että se perusstrategia oli tehdä hyvin ne kurssit, jotka kiinnosti, ja tehdä vähän vähemmän hyvin ne kurssit, jotka ei kiinnostunut. menin lukion aikoinaan muistaakseni 7,6 keskiarvolla, ei ollut kovin kummonen, kun mä oon kauheasti silloin ehkä koulunkäynti niin inspiroinut.
eikä päästötodistuskaan lukiosta niin hyvä ole, mutta sitten noihin kirjoituksiin mä jotenkin heräsin, että mä ajattelin, että niihin täytyy panostaa, ja panostinkin sitten, ja sain niistä sitten, mitä mä kirjoitin, 3 E:tä, 1 M, ja Ruotsista B:n. Ruotsista en olisi päässyt ikinä läpi edes, jos en olisi käynyt semmoiselta vanhalla kotiopettajarouvalla, joka takoi mun kaaliin sen verran ruotsia, että pääsin läpi. E-Type DJ Bobo 2 Unlimited. Ja ne, joo, silloin kun mä oon ollut toiminut DJ:nä joskus aikoinaan, niin just tota osastoa tuli paljon soiteltua. Se oli kyllä kerta kaikkiaan hienoa. Mun mielestä tosi siistiä, että pappi tekee videota. Kiitos vaan, mustakin on näitä sanoja, että siisti tehdä. Tai olisi vielä siistimpi, jos kamat toimisi, mutta such is life. Kaupapuolen asiakaspalvelu on loppujen lopuksi rankkaa. No joo, se aika silleen, siinä on hyvät ja huonot puolensa. Tavallaan silloin, kun ei ota sitä silleen henkilökohtaisesti, sä oot siinä asiakaspalvelussa duunissa vaan, ja sit jos tulee urpoja asiakkaita, joita tietysti tulee välillä, niin se ei ole mikään maailmaa kaatava asia, kun ei ota vaan sitä niin kuin itteensä niin sanotusti. Mitähän mä tähän tekisin? Sen hyvä puoli on se, että siis niin kun siinä vaiheessa, kun kellokortti käy niin kun loppuun, niin siinä vaiheessa en mä tuolla tuommoista. Niin siinä vaiheessa sitten kaikki duunit jää sinne työpaikalle. Nykyään kun mä teen vaikka tubekonia ja sitten mä teen tätä mun tubeduunia ja papiduunia, niin on kaikki semmosia hommia, että ne ei niinku tavallaan milloinkaan lopu. Mistä seuraa sitten jonkun verran stressiä. Mä en kestä, kun mä oon nähnyt vaan yhden näistä kaupunkivaltioista. Mä oon aikamoisessa asiakaspalvelussa, muun muassa kaupassa lentokentällä nyt viimeisenä Veikkauksella ravintolassa yöaika, niin voin sanoa, että kaikista raskainta oli kyllä tuo viimeinen. Niin, ravintolassa, Veikkauksella ravintolassa. No joo, se on varmaan ollut kyllä aika voi hyvin kuvitella, että se on ollut aika työlästä. Ilta-aika ja sitten toisaalta niin ravintola-hommeli, niin en tiedä paljon semmoisia ihmisiä, jotka tykkää ravintola-duunista, mutta on se aika työlästä helposti. Se tuli tappouhkauksia, jos on muita kuin ihmiset hävisi rahaa kännissä, niin toi veikkauksi, niin toi on kyllä paha, mutta en osannutkaan ajatella. Ihan varmasti ei ollut silleen kiva diili. Saataisiko me noin pois pöyristyksestä? Saatiinko? Saatiinkin. Sitten voidaan romauttaa toi. Tuolla ruveta pulttaamaankin kaupunkia. Paitsi että se tulee ottaa kyllä noilta hevoilta papukkaan, se on vähän huonompi hommeli. Joo, katsotaan. Varmaan riippuu sitten paikasta, missä sieltä joskus kaupat voi olla pahempia paikkoja verrattuna rafloihin. Voi olla. Joo, joko tämmönen lähisiva ja Alepa, niin ne voi olla aika niheitä paikkoja olla duunissa, varsinkin jos ne on myöhään auki ja sattuu olemaan semmoisella alueella, missä on vähän muutakin levottomampaa, ja niin se ei välttämättä ole se ihanne. Jos sai sen verran hyvän matikasta, että pääs suoraan opiskelemaan, vaikka en päässyt laitokseen mihin olisi. Okei, no niin, mutta se oli hyvä. Tähän toi muuttui toi muuten toi homma niin kuin aika radikaalisti, että mitäs mä saisin täältä nyt ammuskeltua? Ainakin.
kuolemaan tosta. Mä en ole ihan varma, että oliko toi yliopistohaku-uudistus niin kuin pelkillä kouluarvosanoilla niin kuin hyvä juttu. Tai on hyvä, on, kyllä tiedän, että ei ole hyvä juttu mun mielestä. Koetko sun työn YouTube-teona stressaavana metatyön seuraajat aikatautumisessa? No joo, siinäkin omat stressaavat puolensa. Ei tämä niinku superstressaavaa ole, mutta kyllä tässä se on niinku stressaavaa, että tästä täytyy koko ajan olla niinku luomassa uutta aikataulutetusti, ja se on, siinä on kyllä omat stressaavat puolensa, että se jotenkin... Mä en kestä, kun teillä on nää ja nää viemut turmi on täältä. Siitä sitä on. Et siis, mutta tää on tosi siistiä, koska tässä niinku videoiden tekeminen tälleen luovasti, niin tää nyt on vaan ihan älyttömän ässää. Mutta on tää kyllä stressaavaa, en mä sitä ollenkaan kiellä. Myöskin. Mikähän on takia mä oon tehnyt joku tämmöset? Tolleen ja sitten me tehdään tälleen. Noin. Tolla sanotaan noille. Hei. Oho. Mulla ei olekaan massia upgradeattu. Noniin, elämä on. Teillä alkoi olla liikaa huonoja kokemuksia ja sanoit, että odottelut ulkopuolella, kun pääsen töistä, niin jutellaan siitä, mitä asiat... joo, toi on kyllä todella nihkeet. Oliko sulla mopoa nuorena, jos oli, niin mikä ei ollut? Mä kyllä himoitsin vähän semmoista mankia, mun friendillä oli sellainen, mutta itsellä ei koskaan ollut mankia. Sitten mä myös skobaa kelasin silloin, mutta silloin skootterit oli jotenkin ehkä vähän semmoinen niin kuin nolo juttu ennemminkin. Kuin mitä ne nykyään on. Nykyään ne on ihan käypää. Sä kotosi pääkaupunkiseudulta? No joo, tavallaan. Mä oon syntynyt Forssassa, mutta ei kerrota sitä kellekään. Puolitoistavuotiaana me ollaan muutettu sieltä Helsinkiin. Niin kauan kun mä muistan, niin mä asun itse siitä Helsingissä mun nuoruuden ja Laajasalossa ja siellä päin. Täällä tykkäsin sitä, mutta asentassa kyllä vaatii työkautta. No joo, se on, siis duuneissahan on tietysti niin kuin duuni paikalla on niin kuin mielettömän iso merkitys. Että, en tiedä, onko millään niin iso merkitystä kuin sillä, että minkälainen meininki on duunikavereilla. Voisinko mä hyökätä tonne? Ei, kun sieltä tulee kyllä tunti turpaa, jos mä nyt hyökkään sinne. Tosta tolleen ja tosta tolleen. Tällä mä en pysty tekemään mitään. Varsinkin kun äälit haukkuu ruotsin pakollis kirjoittaa, ei vaan haluu. Joo, ihan yliopisto haetaan kouluarvosanoilla, niin pöönäytsi. Niin, ja siinä, joo, siis toi ruotsin palaaminen niin kuin pakollis, mullahan se on ollut pakollinen vielä. Mutta siis se on musta ihan idioottimaisuutta, että se tulee takas pakollisena. That makes like zero sense.
Ja sitten kun ne koulusarvosanat, niin siinä on vielä siis se, että se millä pyritään, niin ne ei mitenkään tasapaino, siis vaikka sä pyrkisit humanistisiin, niin matematiikan arvolla on niin kuin enemmän merkitystä, missä ei niin kuin minkään valtakunnan järkeä. Miksi pidät tosi useasti tätä kaulahoivia sun päällä? No ja metsi dikkailee tästä. Tämä on tämmöinen. Mä oon tuonut itse asiassa tuota länsirannalta tuolta Hebronista ostin basaarista tämän huivin. Tämä on siis aito palestiinalaishuivi. Metsi dikkailee tästä, tää on siistiä. Terve taas Allan. Peli edistyy, uusi peli, mä aloitin tässä uuden pelin, niin tämä edistyy nyt vähän paremmin, mutta... Nyt mun jouskomiehet ottaa täällä kyllä kohta patikkaa. Ai, forssa aika paha. Joo, mä myönnän, se on kyllä musta täplä menneisyydessäni. Forssassa on pahin nuori, oli ainakin jossain vaiheessa pahimpia nuorisorikollisuuksia. Joo, ei toi Seinäjokikaan kauhean paljon parempi ole. Ei. Suomessa on oikeastaan kaikki, Suomessa ei ole mitään kauhean huonoa paikkakuntaa, että suurin osa on niinku jees. Tehdään se nyt tonne vähän vaikka tietä. Niin aikaa ei ollut pakko onneksi kirjoittaa Ruotsissa semmonen kivenä poistu, kun aloitin lukio syksyllä. No niin, se oli jo se oikee se. Se taitaa olla sitä ysäriä toi huivi siis. Älä dissaile siellä. Itse asiassa nämä huivit yleistyi 2000-luvulla vasta, ei yhdestä luvulla tämmöisiä käytelty Suomessa kauheasti vielä. Pitää pistää lapsi nukkuu, mutta ei ehdi, kun kuuntelen tätä. No niin, meppäs laittamaan se lapsi sitten nukkumaan. Tuu sitten takaisin, jos mä oon vielä täällä. Korso on kanssa aika, se on kyllä aika paha. Turussa on siis parasta on saaristo. Se on niinku ihan S. Mä oon ollut siellä purjehtimassa jonkun verran. Ai. Oho, kato, ei ihan kuollut, melkein kuollut. Katsotaan, sainkohan mä nää niinku vaihdettua saan, kuin saankin. Mä en tiedä, pitäisikö mun vaan ruveta takoa kaupunkia kohta, koska tää ei nyt varsinaisesti edisty hyvään suuntaan tää homma noin niinku muuten. Pelkällä yhdellä poltilla niin toi tapahtuu aika hitaasti toi. Puuha nimittäin. Mitäs tää sanoo? No vitsi kun näyttää, että se taattaa ihan kympillä turpaa, jos se hyökkää nyt tuonne kaupunkielle. Kerro miten päädyit papiksi. Mä itseasiassa kerroin jo tässä just vähän aikaa sitten. Satut vaan just tolleen silloin Allan pois, niin mä ehkä sitä rupean tästä toistamaan. Itseasiassa on jumahtanut itse sinne yhdessä tavalla löysin ne vaatteet, niin ne. Joo, yhdessä tavalla meitsillähän oli semmoset vakosammarihousut, missä, hang loose vakosammarihousut, missä oli mulla oli semmonen iso, niinku paksua köyttä oleva avainnaru, joka meni tuolta tosta edestä tonne takataskuun, sit se roikkui siinä vieressä, ja muuta meitsi oli kans hoppari silloin. Kyllä sun pastori varmaan täytyy ensi livestreamissa ottaa Minecraftin pelua.
Niin, se voi, en mä tiedä. Voisi olla ihan hauskaa kokeilla kyllä. En mä sitä kiellä. Ei ole vaan tullut otettua haltuun ikinä. Ootko sä käyttänyt kautta, käytätkö sä jotain päihteitä? Alkoholia käytän joskus silloin tällöin. Röökiä on polttanut pitkään, onneksi en enää polta. Enkä ole moneen vuoteen polttanut, mutta kyllä mä poltin varmaan 10 vuotta. Ja noista huumeista mä itse asiassa tekemässä video jossain vaiheessa. Jotain niistäkin on tullut joskus kokeiltua. En suinkaan sitä puolta kannata missään nimessä. Joo, noin narut oli missä tahansa housuissa. Joo, se oli... That was 90s. Toi tätä käyttää ukkoa kuin vaikka hurumykkä. Mistä se nyt saa tajottua tuota ukkoa noin paljon? Mikäs sä oot tällä vauhdilla niin paljon? Tosta vähän tonne. Siis jätetään toi tohon, koska muuten se pääsee nojaa. No, katsotaan. Rainbow Six on ihan törkeä hyvä peli. Joo, mä luulen, että mä en ehkä Rainbow Six, jota nyt tässä vaiheessa haltu. Oliko se tulossa joku uusi Rainbow Six vai tuliko sieltä just? Vaikka niin, että jossain, ei se E3:lla, mutta jossain oli ainakin puhetta jostain uudesta Rainbow Sixista. Muiston nähneeni. Itselle jäi kyllä vyölaukusta sellaista muistot, että ei ole pystynyt ostamaan sitä mallia, mitä myydään nykyään. Joo, siis musta niin kuin vyölaukut on aivan järkyttäviä. Mulla tulee semmoinen niin kuin todella juntti kuva niistä. Sitten kun vyölaukut tuli jotenkin uudelleen vähän hipisti muotiin, niin vaikka ei niitä käytetäkään ehkä niin kuin silleen, kun niitä silloin käytettiin, niin se on kyllä. Mutta oli mullakin vyölaukku joskus. Se ei ollut ehkä muotielementti, se oli vaan käytännöllisyyselementti silloin, kun mä oon ollut nappulla, mutta olihan ne aika järkkyä. Horse man. Pitäisi olla horseja ja mulla ei ole niitä. Skirmisher 20. Tehdään sitten tommonen skirmisheri. Jotenkin sitten, jos voittaisit lotossa. Kas tuo onkin hyvä kysymys. Tuo on hyvä kysymys. Ostaisin urheiluauton mökin. Antaisin siitä paljon rahaa pois myös. Mut joo, varmaan mä niinku maksaisin mun kämppävelat pois. Tai niin kuin se, mikä mä oon pankille tästä vielä pystyssä, ja sitten pistäisin vähän mökkiä ja autoa kehiin. Lamborghini varmaan löytyy sen jälkeen tuolta autotallista. Mutta työnteko en lopettaisi, vaikka voittaisin lotossa.
lapsemille. Mä haluan vielä laukua ihan vaan, koska muut saisi vihata. Joo, sehän on just hyvä. Aina kannattaa tuota... Haters gonna hate. Kuvista voi aina muistella niitä vuosia silloin joskus. Toinen klassikko oli, on salihost. Joo, salihost on semmoinen, mitä mä en niinku ikinä ymmärtänyt edes silloin, kun ne oli jotakin muotia. Jaa, meitsi ottaa tänne pataan tällä hetkellä. Niin se riippuu, että paljon voittaa. Jos voittaa 30, niin sille ei vielä kauhean monta Lamborghini niin osteta. Jokunen, mutta... Lähin tähän piiritussotaan nyt kyllä liian aikaisin. That's a fact of life. Mä voin olla silleen veemmäinen, että mä en ottaa ton kaupungin tosta haltuun tai reissaassa. Paitsi et se ei ihan tuolla vielä onnistunut. Chikkelis chokkelis. Joo. Mitäs me tehdään näillä sitten? Oletko pelannut GTA V? Oon pelannut. Juuslehti, mitä tekisit, jos et voisi olla pappi? Hyvä kysymys. Mä oon joskus miettinyt, että jos käy niin jossain vaiheessa, että mä en pysty eläköitymään mun nykyisestä virasta, niin ehkä opettaja voisi olla siisti. Toinen, mitä mä oon, kun siis puhetaidon kouluttaja ja muuta semmoista mä tekisin mielelläni kyllä. Ja koulutushommia ylipäänsäkin. Ne on musta palkitsevia. Palkitsevaa ja kivaa. Yleinen pahennus on jotenkin niin kaunista, kyllä. Tänään herännyt 6.16, mun pitäisi varmaan nukkua, mutta on täällä. Unirytmipäinä. Joo. Otan osa. Metsikin joskus jää lagaamaan vaan. Niin kuin nytkin tällä hetkellä lagaan tästä teidän kanssa. On sen tää, en ole ihan noin aikaisin herännyt. Mutta ei ole mukaan unirytmien paras tällä hetkellä. Ei ole pahennusta, lähinnä traumoja. Joo. Oletko sä pelannut GTA V? Joo, siis olen pelannut kaikki GTA, mitä on, niin läpi. Ykkösestä alkaen. Paitsi noin joo, en ole ykköstä ja kakkosta. Kakkosen mä taisin pelaa läpi, mä en ole ihan varma. Kolmasta alkaen mä oon pelannut kaikki läpi. Ykköstä en ole kai pelannut läpi koskaan, mutta olen pelannut kaikkia GTA. Kun ajatellut, haluatko perheen, tykkäätkö lapsesta ärsyttää, kun muiden lapset kirjoa? Ei ne ärsytä, kyllä mä joskus haluaisin perheen. Perheen kyllä. Mutta vielä ei ole ollut sen aika näköjään. Lapset ei ärsytä. Ärsytä kyllä. Mä vaan ihan niinku viemäisyyttäni aion. Tuon kaupungin tuosta reissa, se on semmonen homma, että ihan sama. Miten noin niinku muuten käy. Bye bye. Sitten ehkä meidän reissaa sitten katsotaan. Kyllä saattaa saada se aika nopeasti takas itselleen. Syöllä on kauheita, mutta pahinta mitä tiedän on varokaa heikkoa jäätävaraa tuossa saakeli, että traumatisoidun aika. Joo. Otan osaa purnau. On ollut vaikeeta. Tosi vaikeeta. No, Turi on herännyt jo 5:00. Hapokasta. Melko hapokasta. Tunti varttia täällä, enkä ole seuraan peliäheisiä läheskään ollenkaan, vaan keskittynyt vaan keskustelemaan sun kanssa. Kiitos, no, kiitos sitä, että olet täällä. En mä käy tähän peliä hirveästi tällä hetkellä keskitymään, vaan
aika tälleen niin kuin aivottomana, niin vetelen tätä eteenpäin. Huipille pukeusua. Kiitos. Metsi dikkailee sitä. Lapsuus niin kovaa sporassa, että joku mummo selvitti ja painuu. Otan osaa. Joo, ei ne lapset aina ole ihan niin, en ainakaan mitään sellaista niin kuin voisi sanoa ajatusta mullakaan ei ole. Kyllä niistä riittää riesaa myös. Kiitos. Mä en tiedä, että näet tästä mitään. Tää on nyt taas niin tylsää, kun tää on niin urpoilee tää sivi. Kaistu kuuli erikoista aikaa. No näin oli kyllä. Mutta siistiä aikaa. Tai siis silleen mä dikkaan kaistuvun moodista ja musasta ihan sikana. 8 sisarusta ja 6 lapsen äiti. Oho, no sulla on kyllä melkoinen perhe. Siinä riittää ihmettelyä. Ihan 6 lasta. Ai niin, täti. No joo, sen just mä mietin, että lapsen äiti oli. Käynti kaistuvalla Tallinnassa oli vielä virkausen päälle. Joo, kyllä joo. Mä oon ollut kuoromatkalla Tallinnassa silloin, kun se on just Venäjästä tai Neuvostoliitosta niin irtautunut silloin aikana, ja se oli kyllä ihan, se oli jännä. Sieltä mä ostin ne kohvinäts purkkaa sieltä, mikä oli kahvimakoista purkkaa, se oli parasta mitä sieltä sai. Hyvin erikoista meininki oli silloin, mutta oli tosi siistiä kyllä. Ei varsinkaan mummojen mielestä. Joo, on mummoja, jotka dikkailee ja kirkuista lapsista, mutta sitten on mummoja, jotka ei dikkaile. No, kyllä se sanoo, että jos on sporassa joku lapsi, joka kirkuu ja asikan näköä, se saattaa ottaa pannua. Mutta toisaalta semmoista tapahtuu. Lapset on ihania niin kauan kuin ei ole omia. Joo, sekin on. Ymmärrän tämän näkemyksen oikein hyvin. Onko se vetänyt lärviä alle 18V? Olen vetänyt. Teininä tuli joskus dokattua myös. On 2 sarusta ja 3 lasta, vanhe on 3V. Kiljusen herrasväki. No joo, siinä on. Riittää actionia. Pelattiin kaverin kanssa aliasta, kaveri yritti selittää mulle sanan pappi. Se jo sanoi, että tää on kirkossa töissä. Mä olisin spontaisesti, että paholainen ei jättänyt yhtään. Joo, näistä voisi joskus väittää, mutta se ei taida olla ihan tuolla kirkolla duunissa. Tällä vaan 5 sisarusta ja 11 lapsen setä. Hienoa, cool. Yhdessä tuun alussa, mihin sitä on niinku jarpan. Niin, okei, joo. Jaas, nyt itse on pelannut tässä 3 tuntia. Nyt on rupeaa aika lopettaa
Tämä on ollut tällaista lagaamista, mutta siistiä, että olet ollut täällä Megassa juttelemassa. Tämä juttelu on tässä nyt melkein mukavampaa kuin tämä pelaaminen. Mutta niin, Viron itsenäistymisen, aivan, kyllä kyllä. Mutta hei, siistiä, että olitte täällä. Mä luulen, että ensi kerralla mä pelaan jotain muuta peliä kuin tätä Civilization, niin ehkä Overwatchia tai jotain, tai sitten sitä Minecraftia saa nähdä. Mutta nyt on pelikiintiö tältä illalta täynnä. Ei siinä muuta kuin hyvää yötä itse kullekin. Mukavaa, että olette täällä ja palataan taas. Se on moro.